nukahda. Mä olen ollut hengittää. Harveni! Koitu pysyä hereillä. Ne voi tulla päälle siellä. Mitkä ne? No ne, jotka sieltä nyt on viime aikoina tulos ollut. Jaa. Meidän ei auta päästää sitä jokivarteen. Se on koko rykmentin loppu. Koitetaan nyt vielä ottaa siltä asemat takaisin, pojat. Meidän on tämä nyt tehtävä, vaikka raakasti väsyttää. Kyllä Aron poikakin meitä uskoo, kun on rautaa tarpeeksi ilmassa. Akala. Martti. Paavo meni keskeltä poikki taipaleeseen. Mees nyt sinä käyvän pataljoonan esikunnassa. Ja sanoi, että meillä on ryssä asemissa. Eikä me itse saada sitä pois. Ainakaan ennen kuin aamulla. Sano Siivolle, mutta muutaman miehen se voisi lähettää aamulla avuksi. Voimme mennäkin. Mä oon jo 3 lähettiä sinne lähettänyt. Eikä kukaan ole takaisin tullut. Koita sinä nyt pysyä hengissä. Ainakin sinne. Tunnussanaa näyräpään ärjy. Top. Mikä sieltä tulee? Äyräpään ärjy. Pitäis mennä käymään pataljoonan esikunnassa. Se on tuolla Jokitörmän katveessa. Meet tuota juntua. Pitäis tuoda viesti pataljoonan komentajalle. Minä otan.
Elinekomppanian päälliköltä. Meillä on ryssä asemissa. Näethän se pois. Mutta vähän apumiehiä pyydetään. Kiitos. Rajoilla tarvitsee lisää miehiä linjaa. Milloin pinnata tätä ryssää Ouluun? Niin tietysti, mutta mulla ei enää ole miehiä. Viestiä huomioon. Mitä nämä on? Muuten nämä on täppytten kanssa. Ruski soldaat, rukiven! Onko siellä ketään? Äyrätään äriä, äyrätään äriä! Onko siellä suomalaisia? Oh. Jokainen pihalle sieltä kädet ylhäällä ja ilman aseita. Mä lasken 3, ja jos et ole täällä, niin mä heitän käsigranaattia. 1, 2. Sehän on Hakalamaa. Missä niin nukahdin? Piti kuule lähetättelun viimeinen unesi. Kuinka niin? No kun ryssä on tullut yöllä Jokirantaa tänne asti. Ja me kuljetaan niitä etsimässä. Aivan vahingossa ruvettiin kyselemään, että onko siellä kellarissa ketään, kun nakattiin granaattia. Mä lähden. Piti vaan hetken huilata.